Joo, se alkaa luonto herätä. Tuolla meinaan sisilisko menee. Katsotaan näkyykö sitä videolle saakka. Tuolla näettekö te? Ne sisiliskotkin alkanut jo heräilee talvinokosilta. Tuo toinen, tuossa oli äsken yksi meni jalalta. Toinen menee tuossa. Joo, nätti elukka toi. Sisisen liskokin on. Älä men murhas pesäsi, voi kuin käydä kylmät sulle lisko. Joo, menee tuonne merituulta kohti, kohta kuuluu kuule huutoja kiroilu. Tuleeko perkeleitä? Nyt se tulee kameraa päin. Tässä. Ihmettelen, että mikä ukko tuossa kuvaa. Ne tuu nyt kengälle seisomaan. Saadaan yhteiskuva. Twitteri. Tänään ei saada tota... Mikä se poliitikko, mikä on niin kova olevinaan juoksemaan? Stuppi, niin nyt ei saada Stupin kanssa kuvaa, että otetaan sisiliskon kanssa. Et samalla luikkuhan tää ja mutta komeempi muuten ja varmaan fiksumpikin. Vittu jos puret sormeen kuulen. Niin. Kyllä sitä nyt rohkeeksi heittäydytään. Nyt lähtee ne memuraispesään ne. Mä antaa sulle kylmät lähdet sinne, kun mä vähän epäilen. No niin, mihin siinä kävi?